Niin mainittakoon vielä, kun mainitsin ensimmäisenä, täällä on Töysän apteekki kärjessä, niin Töysän apteekkiin on laitettu tämmöinen pikku tähti, ja katsoin nyt mitä tämä tähti tarkoittaa, niin Töysän apteekkarilla on poikkeuksellisesti oma laboratorio, joka valmistaa muille apteekeille melatoniinia, foolihappotabletteja, päänsärkypulveria, hammaslääkäriasemille juurihoitotippoja, eli siinä on ikään kuin apteekin kyljessä vielä jonkunnäköinen laboratorio, niin sen takia niin kuin mutta sä unohdit silloin, kun sun pitää rullaa. Jos sä sanot Töysä, niin pitää sanoa Töysä! Se pitää aina tehdä tollain. Mä tiedän, että siellä mennään tällä hetkellä Jampan baarissa, niin otettiin yhden Töysän nimi mainittu. Mutta sieltä ostetaan, mistä halvimmalla saadaan. Hei, otanko... Ja niin me tehdään Helsingistä Shangri-Laa. Hei Hentu Liisa, ota historiaa vähän.